Kiitos, Namine. Toki. Näetkös? Tapaamme jälleen, kuten lupasimme. Hää? Sanoit, että tapaamme uudestaan. Mutta emme saattaisi silloin tunnistaa toisiamme. Niinhän minä sanoin. Mutta minä tunsin sinut. Outoa. Taidan ymmärtää. Näen itseni sellaisena, kuin sinä muistat minut. Ja sinä näet itsesi niin kuin minä muistan sinut. Luulin aina, että noubadit olivat tuomittuja takaisin pimeyteen. Niin. Mutta me emme. Me saimme tavata todelliset minämme. Joten voimme olla yhdessä taas. Aivan. Aina kun Sora ja Kairi ovat yhdessä. Me olemme yhdessä joka päivä. Vai mitä, Sora? Joo. Ryhdistäydy! Älkää huoliko. Olette yhä itsenne. Hei, mennään kotiin. Mennään, Riku. Joo. Sora! Riku! Mitä?